Sisällön tuottaminen muistitiedon sivustolle. Sisällön tuottaminen tapahtuu omilla julkisilla sivuilla, joihin pääset muun muassa napsauttamalla omat julkiset sivut linkkiä. Ja täällä sisältöä voidaan tuottaa esimerkiksi elämänkertakohtaan ja sieltä valitaan kohta lapsuus. Sisällön tuottaminen tapahtuu napsauttamalla muokkaa web-artikkelia toimintoa, joka näkyy tämmöisenä kuvakkeena, jossa on kynä. Napsautetaan siitä. Ensimmäiseksi kirjoitetaan muistelun nimi. Jos siihen muisteluun liittyy kuva, niin se kuva voidaan ladata omalta koneelta. Napsautetaan selaa-painiketta, etsitään koneelta siihen liittyvää kuvaa ja napsautetaan avaa-painiketta. Kirjoitetaan muisteluajankohta. Sitten muistelukenttään kirjoitetaan varsinainen muistelun sisältö. Kun muistelu on saatu valmiiksi, tallennetaan se napsauttamalla julkaise -painiketta.